tulossa Saipalle rangaistus. Nyt koetellaan idän poikia. Ilves pitää kiekon. Suomi ja aivan loistavaa syöttö sinne Ville Meskaselle. Ja Meskan ei ole turhaan vanerilta vedennyt vetoja koko kesän. Pelaa maalin kulmalle, Dostal pyörisihdään paikka ja sinne se menee! Irtokiekko, kyllä! No niin. Ja se on Lantta Jaakko etumerkiltään, joka tekee liigauransa ensimmäisen maalin tuohon tilanteeseen. Jaakko Lantta maalin tekijänä, Saipa tulee maalin päähän. 2-1, 42,5 sekuntia jäljellä.